Moro, täällä Mr. Heppu. Ja nyt aion aloittaa tämmösen uuden sarjan kuin Island Extreme Stunts. Ja kuten ne huomaattekin, tää on tämmönen yksi Lego-peli. Ihan tämmönen hyvä tämmönen Lego-peli. Tässä voi niinku lentää kaikilla lentokoneilla tai sitten ajaa vesiskootterilla, mopolla, mutta niin kaikkiin pitää suorittaa tuommoinen ajokortti. Ja tää näkee lataa, niin tässä menee vähän aikaa, niin mä skippaan tän kohan. No niin, ei menis turhaa ihan aikaa, kun tulee vaan tämmösiä. Niin, ettei menis vaan turhaa aikaa tästä videosta, koska tässä tän lataamisessa yleensä kestää vähän kauan. No. Mä skippaan nämä kaikki kohdat nytten, ettei mene nyt hirveästi aikaa, koska tässäkin menee jonkun aikaa. Nähdään kohta. No niin, tossa äsken oli tommonen, tossa näkee tuo pokaali, minkä mä sain, koska tossa äsken oli sinne autokilpailu, että piti törmätä yhteen toiseen jätkään autolla. Ja siinä on mennyt liikaa aikaa tästä videosta, niin mä nyt skippasin sen kohan, mutta nyt mä saan kuitenkin tämmösen pokaalia. Tää peli silleen alkaa tavallaan niin nyt tästä. Juu. Ja mä tuun sitten näitä osiakin tulee olemaan aika monta, mutta mä ehkä tuun skippaan jokaisessa videossa tuon nämä kohdat. Ehkä. En ole ihan varma. Pakko kyllä nyt, kun tässä vaikka naam, niin minä en kuitenkin tämmöstä. Mä sanon pakko kertoa vähän limukasta. Tää on ihan saakelin hyvä. Tätä kannattaa ostaa. Tää on ihan saakelin hyvä, mutta mennäänpä nyt itse peliin. Juu, tätä skeitti. Tehdään fronttiolli. Tee fronttiolli. Ota reikiä. Oi, miten tätä muuten ohjattu? Ei lähde sinne. Frontti Olli. Nyt menee frontti Olli. Miksi ei mene frontti Olli? Oi, frontti Olli, frontti Olli. Mä haluan suorittaa autokortin. Kattokaa mä vielä frontti Olli. Moro. Mitä vittua tuo hyppäsi mun päältä? Mitä helvettiä? Missä se poliisilaitos on? Että mä saisin suorittaa sen vitun kortin. Saatana. Ui, täällä on skede-paikka. Mä näytän teille fronttiollit. Vittu. Saatana. Oi, meni reiliä. Nyt ei mennä. Eikö se oli grindi? Ihan sama mitä olikaan, mutta nyt mä menen sinne poliisilaitokselle, jos mä jotenkin pääsen. Wow, se on täällä. Oppa Gangnam Style. Tässä lukee. You cannot fly our figures until you have a road and sea lickers. Mitä vittua sinä luki? Kerro vielä vähän. See McBride at the police to Fint Ultimo. No, missä fopaat? Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Oppa Gangnam Style.
Oppan Gangnam Style, Oppan Gangnam Style, Oppan Gangnam Style. Patrolling on my motorbike is one of my favorite My duties. motorbike. Hei vittu, mä haluan! I usually meet Ed Mail on my rounds, but I haven't today. He usually runs like clockwork. Yes. Vittu, minä haluan ajaa sillä helvetti. Miten? No missä on semmonen kyttä, joka antaa mun ajella? Hei, sinä oot varmaan semmonen. Drive a car. Drive a car. Niin! Trrr. Niin. Vittu. Pitää suorittaa tietyssä ajassa. Täällä on kiva ajella. Oppa Gangnam Style, sexy lady. Vittu, nyt kyllä meni aivan turhaan. Wait, sexy lady. Oh yeah, motherfucker. No niin, nyt mulla on autokortti. Hetkinen. Hihi, täällä on tie, minä heitän pizzaa, terve. Molo. Haluatko sinä pizzaa? Haluatko sinä pizzaa? Olitko sinä tilannut pizzaa? Hei, olitko sinä tilannut pizzaa? No otapa tästä pizzaa. Haluatko sinä pizzaa? Ota tästä. Ota tästä pizzaa vielä vähän se. Niin, tulee summu täyteen, että ei tuu sitten nälkä uudestaan, niin otapa tästä vähän vielä littä vittu. Mennä. Saatana vittu toikään. Mä oon kuvannut 7 minuuttia. Saatana. Täällä pystykö mennä mereen? Vittu ei pysty saadana. Voi helvetti. Oppa Gangnam Style. We don't hide under a bushel. Our light is atop a tower. The lighthouse. Mikä vittu tuo laite on tossa? Kertokaapas minulle. Lentokone. Joo, ei tässä on lentokone. Vittu! Mie haluan tämmöseen paskaa, saatana. Joo, mua vittu ei kiinnosta. Vittu menee! Tiedättekö minä? Hetkinen, mitä helvettiä? Auto, onko sä vähän rikki? Hei, en mä halua mennä skeitille. Hei, pizzeria mies, otapa tästä vähän pizzaa. Hei, haluatko sinäkin pizzaa? Otapa tästä näin. Haluat pizzaa, niin ota. Minä lähden muualle jakelemaan pizzaa. Haluan mennä skeittaamaan. Vittu, menee nyt sinne skeittiparkkiin. Mikä estetään sen kun jumalauta? Oi, kato nättiä. Meikä pääs tänne. Elää nyt sinne mene, herra jumala. Hetkinen. Se postimies, eikö niin? Voisitko vähän varoa kenties? Mitä vittua sinä teet? Onko järkeä raaputtaa seinä? Onko järkeä? Vittu varo, saatana! Onko järkeä raaputtaa seinää siinä meikäläisen edessä? Perkele, saatana.
Tuu menee autosta ulos. Okei, elikkä siis tämä ensimmäinen Island Extreme Stunts jakso on nyt pelattu ja jos pidit videosta, paina tykkään nappia, mutta jos pidät videosta, niin tilaa ja sitten näitä osia tulee varmastikin enemmän. Se olisi Mr. Heppu, moro!